5. 5 oikee taka. 100. 30. Vaseri pitkä jatkuu. Varo vasen takaa. 3 miinus. Nyt pitäisi hyppää, sido vähän. 100. Hae. Oikee eri. Pitkä. Kapenee keskellä ja kirraa. 160. Vähän oikee jatkuu, varo oikee hidas, hevosen kenkä. 140. Vaseri miinus. Pitkä. 6. Koppi 6, vasen K. Jatkuu. Vähän oikee. Vasen nopee. 2. Oikee taka, älä. Vasen taka. Oikee hidas, 4. Vasen nopee, hevosen kenkä. Varo liukas, kirraa lopussa. 130. Vähän oikee 3, vaseeri miinus, vähän suppu, 8. Vasen K pitkä sisältä, 100. Huomio, oikee hidas sisältä, 2. Vasen tosi hidas, 3. Vasen hidas, pitkä. 4. Oikee hidas, kapee. Vasen hidas, 8. Ja maali. No. Aika vaikea päätellä tällä autolla. Joo. Ei, tää ihan niinku pyskymään neppiä ja muuta. Paljonko saatiin aika? 259.